Oho. Joo, aloitamme taas kuvaukset. Ja meille tulee vieras. Hän halusi jo viime kerralla. Ja moi, mä oon Pyllykkä. Sori, mulla on vähän outo nimi, mut mun äiti keksi sen. Minä en keksinyt sitä minun nimeäni. Joo, jolta tulee teille tuolipyllykkä. No, kiva kun olet meidän fanimme ja joo, tosi kiva. Niin on. Tää onkin ihan tylsää. No sit me voit mennä. Tämä oli vähän lyhyt. Hyvin pahoittelut. Ei vaan anteeksi. Hyvin pahoittelut. Mitä sä sanot? Mulla on jana. Niin mullakin. Okei, no tämä loppuu tähän. Heippa!